noin komeasti tullaan paikalle. Esimiehelle ei ole laitteita ollenkaan sitä enää. Takki on kiinni, mutta ei ole painamalaitteita. Joo, vähän huono tiedustella oikealla keikalla, jos ei ole itseä painamalaitteita. Ja tehdään paikallinen vesiselvitys auton läpi, kun vesiposti huonosti saatavilla. Ehkä siinä on pieni provokaatio, niin kun vesipostin eteen ei saa kuitenkaan pysäkyä. Niitä taas osalla jätkistä on paineimalaitteet ja meidän esimiehelle ei tietenkään ole, kun ei ole edes mukana. Meillä on tapana ihan savurajalla, sit kun alkaa savu haisemaan, niin pistetään laitteet päälle, ettei turhan päätä oteta sitä, hengitetä niitä epäpuhtauksia. No, palo ei ihan tolla tavalla kyllä käyttäydy. Tässä on aika puhtaasta liekkiä, että savua ei juurikaan näy. Teatterisavu näkyy selkeästi, että sitä on tuolla tuommoista kylmää savua. Joo, ja jos olisi oikeasti noin suljettu tila, niin se olisi, näkyvyys olisi huomattavasti huonompi. Ja tässä kohtaa, kun avataan suihkuputki ja päästetään vettä sinne, niin vesi muuttuu vesihöyryksi ja se tappaa sen lopun näkyvyyden ja sitten ei kyllä näy. Kyllä, on tässä nyt vähän ehkä merkattu sitä vesihöyryä, mutta tämäkin kaveri ilman toi tulipolttaessa totta kai tuot kaiken hapeen myös, että meidän bull ilman paineimalaitteita niin olisi kyllä suurissa vaikeuksissa. Nytkin paljasta ihoaluetta näkyy aika paljon, on kuitenkin lämpötilat on kovin. Esimies käskee siinä ottaa maskin pois, että täällä tuhlaa ilmaa. Ei ihan vastaa nykyisiä työturvallisuusmääräyksiä. Tämä ei vastaa todellisuutta. Palaaminenhan on kuitenkin aineen yhtymistä happeen ja lämmön vaikutuksesta. Ja se tarkoittaa sitä, että se lämpö ensin hajottaa se aineen kaasuksi ja sitten se kaasu palaa liekillä. Ja se kaikki kaasu, joka ei pala liekillä, se on sitä näkyvää savua ja sitä näkyvää savua olistuu paljon ennen kuin se syttyy. Tässä kohtaa sitten, kun siellä on paljon savua ja tulta, niin se syö sitä happea sieltä ja silloin ei voi tulikaan palaa. Eli aika nopeasti tuo palo, ne liekit hiipuis siellä ja sitten se alkaa niin kuin hakemaan sitä happea tai ilmassa olevaa happeesta. Toi on ihan todellinen ilmiö, eli tommonen hengitysvaihe kyllä tapahtuu. Silloin, kun se hiipuu se palo, niin se alkaa sinne imemään happea sitten jokaisesta raosta, mistä sitä sinne saa. Ja sitten kun se saa riittävästi happea, niin siellä tapahtuu taas pieniä leimahduksia siinä savukaasupakessa. Ja silloin taas paine nousee. Ja tämmöisessä vaiheessa, jos esimerkiksi ovi avataan, niin se kyllä tulee se pistoliekkimäisesti. Ja sehän oikeastaan tämän elokuvan nimikin on se backdraft, eli se pistoliekki kuvataan. Siinä on paljon enemmän savua, että se ei näytä ihan tämmöiset samalla. Tässä näkyy nyt hyvin, kun se menee lattia pitkin tuo palo ja tää taas ei kuvaa todellisuutta. Eli mikäpä siellä lattialla tollain palaa. Tää jos niinku periaatteessa ylösalaisen tää toimisi niin, että katossa toi näkyy kyllä toi sama ilmiö, mutta ei fysiikallakien mukaan, niin ei tuo lattian tasossa noin. Mä antaisin sen 3/10, koska se näkyvyys ja yleistoiminta, mitä se tuli rajatussa tilassa on, niin se on täysin toista oikeasti, mitä se tuossa on. Joo, eli ne savusukelluskohtaukset ja rajatustilassa sisällä olevat kohtaukset, niin ne oli kyllä ihan tarua. Mutta se, että siinä oli kuitenkin sellaisia elementtejä, esimerkiksi tämä pistoliekki-ilmiö, niin se on taas niinku totuudenperäinen. Ja näitähän tapahtuu ihan, niin mä voisin antaa sen ehkä sen 4. Toi on kyllä realismi. Poliisit on vähän selässä oleva säiliö, niin se näytti siltä, että siellä on hyvin korkea paine, joka ampuu, miksei noin voisi käydä. Toihan olisi mahdollista niin kuin esimerkiksi meidän painalaitteilla, eli se pullo, jos se oikein se kaula katkee, niin silloinhan suunta on selkeä, että sitten lähdetään. Ja pullo lähtee kovaa vauhtia ja yleensä varmaan irtaantuu selkeä osasta siinä kohtaa. Mutta se, että mitä tuolla on aineena, mikä on polttoaineena, niin se ei ole taas korkeapainetta. Sehän ei taas tee sitten ton tyylistä niin kuin rakettia siitä. Ei toi täysin mahdoton ole, mutta vähän kaukana.
huoltoasemalla oleva säiliö, niin se taas ei ihan samalla tavalla käytetä. Tässähän toi lähti, ei toi itse säiliö räjähtänyt, eikä huoltoasemassa mikään muu, vaan se oli siis elässä oleva. Nyt räjähtää huoltoasema, niin tämä ei ole mahdollista. Ensinnäkin se palamisnopeus ei ole tuota tyyliä siinä polttoaineessa, jos se olisi lammikoituneena tuossa huoltoasemalla. Ja toki se leimahtaa ja kova leimahtaakin, mutta tota ei tuolla tavalla. Ja sitten se, että huoltoaseman säiliöt, ne on maan alla ja niissä ei ole happea. Eli nehän säiliöt itsessään, ne ei voi räjähtää, koska palaminen vaatii happea ja bensiinin palamisessa se happen määrä on itse asiassa tosi tarkka. Senhän nyt kaikki tietää, että autokin, niin jos hiukankin se osuhteet on väärät, niin auto ei käy. Ja tässä tapauksessa niin ei tapahtuisi noin kyllä tuo huoltoaseman osalta. Koska tässä nyt sitten, jos ykkösestä kymppiin, niin annetaan vaikka 5, koska se nyt sentään jotain asioita oli oikein, vaan se palaamisen nopeus oli tietty aivan liian paljon. Kyllä mä laitan sen 4 siihen, että siinä oli joitakin osia, eli se säiliöventtiili niin saattaa käyttäytyä näin, mutta sitten se huoltoaseman räjähdys ja se säiliöauto nousemmin siihen, niin se oli taas sitten ihan hukkua. Onpas puhdasta palaamista kaasusuuttimilla, missä on niin optimaalista se palaaminen ja kaikki kaasut osallistuu palaamiseen, niin se on sillä tavalla toteutettu todennäköisesti. Aika usein näissä Hollywoodissa se on niin tehty. Joo, ja taas sitä paloa on ympärinsä siellä täällä. Tämä ei mitenkään niin kuin luonnollista, että eihän se palo noin käyttäydy. Ei, kyllähän se pieni lapsilla on helposti tapana se, että piiloudutaan vaikka kaappiin sitä paloa. Sen takia me tehdäänkin valistustoimintaa, että yritetään, että palomies ei ole pelottava sun muuta, että ne muistaisi tulipalossa, ettei mene mihinkään karkuun eikä piiloon, koska siitä on tosi vaikea sit sieltä tulipalosta löytää sen tilanteessa, jos näin käy. Vaikka sanoin, että siinä olisi realistinen, kun suhtutettiin ja höyryä tulisi lopussa, niin kyllä mä laitan silti 0 tähän. Varsinkin vielä sen takia, koska taas ne palomiehet juoksentelee siinä edes takaisin vailla päämäärää. Tämä näyttää itse asiassa ihan tähän asti niin aika realistiseltakin, että palo tämmöisessä ulkotilassa, niin se levii sitten taas ihan toisella tyylillä. Se on täysin toisen tyyppinen kuin tämmöinen rajatun tilan palo. Ja tässä jos kuvitellaan, että on äärimmäisen kuivaa ja valtava kuumuus tuossa palossa, niin kyllähän se itse asiassa noin eteenkin. Ja tuulen suunta määrittää sitä tosi paljon, että kun tuuli puhaltaa ne savut toiseen suuntaan, niin sitten se tuli leviää sinne suuntaan ja siellä on myös savukaasu ja siellä ei edes pysty olemaan ilman painemalaitteet, jos se metsäpalo tai maastopalo on tarpeeksi lujaa. Se hyvin paljon riippuu siitä, että miten kosteita se maasto ja puusto on. Et jos siinä on kosteutta, niin sehän joutuu se lämpö ensin haihduttamaan sen kosteuden ennen kuin se pyrolysoituu, se varsinainen materiaali. Ja jos siinä on kosteutta, niin se tarkoittaa vesihöyryä ja silloin sitä epävuorasta palaamista ja savua. Mutta jos on hyvin kuivaa ja hyvin kuuma palo, niin silloin se savumuodostus on pienempää siellä alhaalla. Mutta se, että silloin kun se on voimakas palo, niin se alkaa ensinnäkin se tuottaa itse sitä tuulta. Eli vaikka se tuulet on keli, niin se palo tuottaa lämpöä, lämpö menee ylöspäin, harva ilma menee ylöspäin kovaa vauhtia ja se aiheuttaa näitä tuuliolosuhteiden muutoksia. Ja onhan sillä valtava voima sillä lämpöllä, että sillähän ne kuumemman palokin pysyy taivaalla. Ja sitten se, mikä tässä on, että nuo heitteet, kun lentää tuolta nuo kipinät, niin nehän sytyttää taas uusia paloja siellä edessä. Ja tämä on aika hyvin oikeastaan kuvattu, että mitä metsäneläin tai ihminenkin tuommoisessa tilanteessa, niin miltä se siltä saattaa vaikuttaa, niin tämä oli itse asiassa aika hyvin tehty. No niin, joo. Siis palomiehen näkökulmasta kyllä mä antaisin ihan 9/10. Tämä on loistava kuvattu. Kyllä mä olen samaa mieltä, eli 9/10, vaikka surullinen pätkä onkin. Oh, come on, Mike!
Voi jestas niitä vesivahinkojen määrää, jos noin oikeasti kävisi. Ei ne sprinklerit laukesit niinku lämmöstä tai että jos noin kävisi, että nappia painaa, että lähtisi vesi suihkuumaan, niin jokaisesta ostoskärrykolahduksesta sun muusta olisi kauppa märkänä, niin se olisi aika huono homma. Se, että onko tollaisia olemassa, niin saattaa olla jossain tilassa, mutta tämmöisessä koulumaailmassa niin tuskinpa olisi painolapin takana suoraan sprinklereiden vesi. Mä pistän 1/10, koska tuo seinässä ei tollaista kytkintä voi olla. Yleisestikin ottaen, niin noi törmäävät autot, niin ei siellä bensiinitankissa ei ole sitä happea, mitä se vaatisi se räjähdys. Räjähdys vaatii aina sitä happea, ei noi bensatankit räjähdä tollenkaan. Tapahtui, eli onhan se fyysisesti mahdollista, mutta se tarkoittaa sitä, että sen auton tarvitsisi olla sisältä piripintaa tänne palavaa nestettä, että se käyttäytyy noin. Joo, olikin. Olikin. Niin. Se, että jos tässä ei ole mallinnettu, niin kuin ei ole mallinnettu, koska sitä ajettiin ja ne ihmiset ei aja siellä bensiinissä kuiden, niin kyllä tämä on 0/10. Joo.